toistuta tosiaan Shikamin testiä ja mikki on kiinni ja huusin, että Shikamissa se silloin kun se kuvaa, niin sehän välkkyy sininen valo ja kokous välkkyy punainen valo, niin on nyt taas kauheeta opettelua, että mä opin, että koska se on täällä ja koska se ei ole täällä. Mutta niin toivottavasti tää nyt toimii tää mikki sitten, että tarvii uudestaan kuvata, mutta niin. Ja toi mikki nyt kutittaa ikävästi mun suuta tossa, että toivottavasti mä muistaisin olla huutamatta, että en joudu ääniä hiljentä. Ei tuu sieltä. Tää on kyllä vähän, en muistanut, että PV on näin kiihkeä mopo, että en tiedä, että on vähän liukasta, niin johtuuko siitä, että keulaa vähän hassu, mutta vähän huono, kun ei tässä paljon paljon kädellä voi näyttää merkkejä ja Suomen lain mukaan pitäisi kädellä näyttää nämä suuntamerkit. Tää PV, niin tää kulkee taas aika varmasti. Tää 7.4 vääntää ihan mukavasti. Täytyy muistaa, että ei vedä tuppia nurin, kun voi muuten olla ite nuri. Ei oo muuten lukkoa mukana, niin en tiedä, miten. No, ei kauan vitella Prismassa, että ei PV häviä. Tuolta kaverilta, tai YouTube-kaverilta, pöllittiin tuolta Kiskosta, tuolta Salon vieressä, niin tää Team Kisko Racingin, niin sen PV-hän pöllittiin koko koulupäivän aikana tuossa pari päivää sitten, niin onneksi löytyi se sen PV, niin en haluaisi, että mun PV pöllitään. Ei olisi kovin kiva juttu. No, tää on kyllä nyt niin huonossa maaleissa, että ei varas tätä kyllä pöllisi. Pakoputkikin kahdessa osassa. Vähän on kyllä huonossa säädöissä. Joo, mä käyn tuolla kaupassa, niin palataan sitten asiaan. Voisin sanoa näin, että nyt on pieni ongelma, kun ei ajatellut, että toi pakoputki tulisi, niin jos VSN pakoputki, niin katson, niin mihinkä sen saa. Onko sen tänne? Ajatellut ihan näin isoa pakettia. Siinähän se menee hyvin. Tähän menee erittäin hyvin. Ainoa ongelma, että tästä ei saa ajaa mobolla. No, tämähän oli kätevä reitti. Toisen pihan läpi vaan. Tuntuu jotenkin käymään vähän hassusti toi kone. Voisko johtua siitä, että en sisään ajanut mäntää? On täällä kyllä kauniit maisemat. Veinasin vetää lipat. Oho, 3-2, huippunopeus! 3-1! Anteeksi, mä huudan, en muistanut. Mä en jotenkin välillä muista jutella tähän, kun mä en oo tottunut siihen, että mä tekisin motovlogia. Tänään en mä tee sitä motovlogia, tää on vaan selittelyä. Mutta kiinnostaa, että kyllä te varmaan haluaisitte, että kaikki videot ois vaan tästä selittelyä. Vai haluatteko te motovlogivideot erikseen?
Mulle se on käytännössä ihan se ja sama. Nyt mennään kyllä kotioon ja vedään putkia, tankataan ja sitten katsotaan mitä sitten tehdään. Ei ole kovin mukavaa kuskata tätä putkea. Tuli mieleen, että on se vielä tallella. Ja tosiaan BC:hen tuli tällainen krominen putki Kiinasta ja tulikin muuten nopeammin kuin mitä mä ajattelin, että propsit sinne Kiinaan. Mä ajattelin vaan, että äänkkä lähti siirtymään, mutta ei se ilmeisesti lähekään. Mutta joo, kiitos kun katsot videosta ja tosiaan Juhl Racingin pikakuljetus kuljettaa. Mitä? Se on sininen lämpörauta, vaikka mä halusin kromisen. No kuitenkin. En takaa, että oikeat tuotteet tulee perille, mutta tuotteet tulee kumminkin perille. Eli pistäkää viestiä Instagramissa, jos tarvitsee jotain kuljetella. Mutta juu, kiitos kun katsot videoa ja se on ensi kertaa. Moi moi. Thank you.